Moi. Ben TV. Tiedättekö, että ihan muutama tunti sitten keskustalainen perhe- ja peruspalveluministeri Annika Saarikko ilmoitti, että perhevapaauudistus on kuulemma peruttu. Se on kuulemma kaatunut. Miksi sitä tehdään? No ensinnäkin siksi, että halutaan edistää tasa-arvoa ja varsinkin nuorten naisten työmarkkina-asemaa. Jokainen tietää, että nuorten naisten asema työmarkkinoilla ei ole tasa-arvoinen eikä riittävän hyvä. Toiseksi perhevapaauudistuksella pyritään myös luomaan edellytyksiä työllisyyden parantumiselle. Ja kolmanneksi halutaan jatkossakin antaa perheelle mahdollisuus oman tilanteensa ja oman harkintansa mukaan tehdä lastenhoitoratkaisuja. Nyt siis Saarikko ilmoitti, että ähäkutti, se on peruttu. Jos näin käy, niin häviäjinä ovat nimenomaan lapsiperheet. Mutta ei se tällä ole selvä. Ei kepu tästä yksin päätä. Kokoomus lähtee siitä, että hallituksessa on tästä asiasta yhdessä vielä neuvoteltava ja sitten katsottava, miten tässä asiassa voidaan mennä eteenpäin. Pakko myöntää, että usko keskustan päätöksentekokykyyn on kyllä aika lailla horjunut viime aikoina. Heillä on omia syitään, muun muassa nimiä mainitsematta Paavo Väyrynen. Tällä viikolla oli sitten myös valtiopäivien avajaiset. Presidentti ja puhemies puhuivat molemmat tietysti asiaa. Presidentin puheesta jotkut ihmiset, samat muuten, jotka presidentinvaalikampanjan aikana vaativat häntä ottamaan kantaa milloin aktiivimalliin, milloin sosiaalisiin tulonsiirtoihin, mihin muuhun päivänpolitiikkaan, niin samat tyypit sanoivat, että nyt kun se puhuu pitkän aikavälin taloushaasteista ja EU:sta, niin nyt se jotenkin muka ylitti toimivaltansa rajat. No ei tietystikään. Presidentin toimivalta on hyvin selvä valtiosäännössä säädetty, mutta totta kai presidentti voi ja presidentin pitää omilla yhteiskunnallisilla puheenvuoroilla osallistua keskusteluun kansakunnan kannalta keskeisistä kysymyksistä. Ja nyt presidentti puhui pitkän aikavälin taloushaasteista, eli muistutti siitä, että vaikka talous kasvaa, työllisyys paranee, työttömyys vähenee, velkaantumisvauhti vähenee, niin silti me koko ajan velkaannutaan nytkin miljardeilla joka vuosi, vaikka eletään korkeaa suhdannetta. Tämä oli tärkeä muistutus meille kaikille päättäjille. Kikkadella hämä vai mitä? Sitten viikon kysymykseen, nimittäin nimimerkki Miika kysyy leipäjonoista. Itse asiassa hän kysyy, että miksei Kainuussa ja Lapissa ole leipäjonoja, vaikka siellä asuu paljon vähävaraisia ihmisiä. Kun en osaa tuohon kysymykseen vastata, niin sanon muutaman sanan leipäjonoista yleensä. Nämä leipäjonot, joissa sadat ihmiset jonottavat pakkasessa ruoan jakelua, eivät tietystikään ole mikään mieltä ylentävä näky. Niinpä onkin kehitetty Yhteinen pöytä-niminen hanke, jota muun muassa Vantaalla toteutetaan ja jota Sitra levittää muualle maahan yhdessä eräiden järjestöjen kanssa, jossa näille vähävaraisille ihmisille tarjotaan valmiita aterioita, syödään, aterioidaan yhdessä, ei enää jonoteta ihmisiä leipäjonoissa. Pitää kuitenkin sanoa, että kun jotkut ihmiset korostavat sitä, että leipäjonot kertovat yhteiskuntamme epäonnistumisesta ja sosiaalisten tulonsiirtojen riittämättömyydestä, niin koskaan ei yhteiskunta ole ollut sellaisessa tilanteessa, eikä se koskaan tule olemaan sellaisessa tilanteessa, että jos on tarjolla ilmaisia aterioita tai ilmaista ruokaa tai ilmaista leipää, etteikö tälle tarjonnalle aina olisi olemassa myös kysyntää. Tämä tällä kertaa. Moi!